moro vaan kaikille, meikäläisen nimi on Laitila King ja tervetuloa uuteen videoon pari tai videoa ja ne on meitä harmi, etten nähnyt sitä kiva tyyppi tällä viikon lopulla. No ei se mitään. No niin aloitetaan video, no ei se mitään haittaa. Kyllä mä sen vielä tulen näkemään niin monta kertaa, että Se on ihan kiva tyyppi, vaikka se on tosi hiljainen tyyppi. En tiedä miksi, mut haluan vaan aina nähdä sen jostain kumman syystä. Mut joo. Joo. Näin on. No. Kai mä nyt tuun vielä sen näkemään monesti. Se kiva tyypi. Minä en tuu sitä tyypin nimen kertomaan tai minä en hänestä. Sitten mä kutsunkin sitä kivaksi tyypiksi täällä, kun en mä halua kertoa sen nimeä täällä. Se ei ole mitään iastus tai mitään se vakavampaa, se on vaan sanotaan, että kaveri. Niin. Joka on tyttö, mutta se on täysi-ikäinen, mutta joo. Näin on. Mut joo, se on sitten moro. Tilaa kanava Otteen muistoksi.